Oikein hyvää iltapäivää, aamua, yötä, mitä ikinä mahtaa kello olla päivän aika. No, nyt olisi kuitenkin joka tapauksessa makutestin aika jälleen kerran pitkästä aikaa. Ja tää tuli ihan yllättäen. Mä olin S-Marketissa täällä Jokioisilla ja hain hieman janojuomaa. Menin vissyhyllylle niin sanotusti. Ja mitäs ihmettä minä näinkään. Minä näin tämän Niilon suosiman haukkuman, kivennäisveden. Kyllä. Eli värska vissyn. Tässä lukee luonnon mineraalivesi, hiilihapotettu. Ja Niilohan siellä omalla videollaan, jossa tätä maisto, niin sano seuraavaa. Tällaista vettä. Mä katoin täältä. Vähän suolainen. Tää on saatanan suolainen. On niin saatanan suolainen vesi, että voi morjes. Ja näin, pullossa joka tapauksessa lukee seuraavanlaisesti. Hiilihapotettu luonnon mineraalivesi 470 metrin syvyydestä. Vähäsuolainen sisältää vain luonnon omia suoloja. Ja sitten tässä kerrotaan säädetys lämpötilaa. Nautitaan kylmänä ja niin kuin näkyy, niin tämä on hyvin kylmää. Tämä on huurteista. No niin, no. Lähdetään nyt sitten maistamaan tätä Niilon ihannoimaa. Niilo 22 ihannoimaa vissyä. Avataan pullo. Tämä on siis 0,5 litran puteli ja makso alle euron. Tarkkaa summaa en muista. Mutta euron kolikolla pitäisi tämmönen sieltä lohjeta jokaiselle. Oho, oho. Kuohuu. Joo. No niin. Mä muistan 80-luvulta, jolloin minä ensimmäistä kertaa maistoin vissyjä, niin niissä oli just sitä suolaa. Se, niin kuin mä muistan, että se oli se oikea juttu. Mutta eihän. No ei tässä kyllä suola maistu. Tämä on itse asiassa todella hyvä ja raikasta ja ravitsevaa mineraalivettä. On hyvää. On todella hyvää. Siis tämä voisi olla ihan mitä tahansa muutakin vissyä. Joo, kyllä, kyllä tämmönen kelpaa. En minä tätä haukkumaan lähde. Eli tässä tapauksessa en yhdy Niilon omiin Niilo-sanoihin. Mä annan tälle aivan puhtaat 5/5. Värska, originaal. Tää on ihan hyvä. Tää on vissyä. Todella, todella hyvää. Mitäköhän siinä on sitten ollut? Niilo on ilmeisesti lukenut kyllä jonkun verran tätä tuoteselostetta, että koska täällä on nyt mainittu tämä, että täällä on näitä suoloja, niin että koska tässä lukee vähän suolainen, niin se on siitä saattanut ottaa jonkun semmoisen kimmokkeen sille omalle idealleen. Mutta mehän kaikki tiedetään Niilo, että se seuraavana päivänä, kun se maistaisi samaa juomaa, niin saattaisi ollakin sitten ihan eri maku aistit meneillään. Mä yritin tehdä tämän videon aikaisemmin, siis yritin kuvata tän ja mä en saanut ollenkaan sanoja suustani, niin kun meni ihan sekaisin. Mä oon aika hyvin pärjännyt
omasta mielestäni tällä videolla. Mutta en ollut avannut tätä, että tämä oli ihan eka, tämä oli ihan korkattu pullo. Nyt sitten vasta tässä korkattiin, että no niin, vai kruunattiin. Mä en tiedä, mikä on värska originaal, että onko tämä jotain virolaista, jotain latvialaista. Viro, kyllä Viro tää on. Valmistaja A.S. Värska Vesi. Virolaista vissyä ja on oikeesti, kyllä toimii. Mut en mä saa kyllä millään sitä. En sit tiedä, että onko tästä erilaista, jos tätä niinku huoneenlämmössä tai auringon polttamana niin rupees juomaan. Että mikä on ollut siinä tosiaan jo siinä Niilon vedessä sitten se ero. Ja kuten näkyy, niin mulla on jano. Meinaan juoda koko putelin tämän videon aikana, että jotkut tykkää semmosikin videoita katsella, niin tässä on sitten sitä niille. Mutta hiilihapoista tarvii sanoa, ne on pieniä, siis on semmosia niinku pistäviä ja se on melko runsasta, että tätä ei paljon kerralla pysty ottaa. Tai pystyy, mutta se ei ole sitten mitenkään kivaa. Et pistelee kyllä aika reilusti, että juo semmosia mukavia pieniä huikkia, niin. Mut joo, kyllä tää on hyvää on. Kyllä täällä suunsa huuhtelee vallan mainiosti. Joo. Mut tarkoittaako tää tosiaan tää mineraalivesi 470 m? Niin onko se 470 metrin syvyydestä? Kyllä se varmaan on. Mut miksiköhän niitten on pitänyt se lyhentää? Se olisi voinut tähän tulla jo. Ei nyt täällä tähän etukamerakuvaan hirveästi toi teksti. Mä yritän... En tiedä. Pystyykö se sitä kohdistaa? No ei se tarvi kohdistaa, mut siis... Värska toimii. Vuodesta 1973 lähtien on ollut tämmönen putiikki voimissaan. Hmm. 20 sentin pantti. Juominen kannattaa aina. Joo, sinne meni 5/5 vissy, mineraalivesi, miskä näitä nyt kaikkia sanotaan. Mut anyways, Hilvos kakkonen, en ole kanssasi tässä tapauksessa samaa mieltä. Hyvin usein noin makutestit, mitä sä teet, niin mä voin tukea aika pitkällekin niitä sun niilosanoja, eli arvosanoja. Mutta tässä meni kyllä ihan jalat ristiin, sukset ristiin, kädet ristiin. Nyt tämä video loppuu. Kiitos ja näkemiin. Heipä hei.